Jos ajatellaan sitä, että mistä läheisriippuvuus, joka on tämän ensimmäisen osion osa, josta minä puhun, se koskettaa oikeastaan jollain tavalla kaikkia meitä, mutta millä tavalla se on sitten enemmän toisilla ja millä tavalla se on vähemmän toisilla, niin se tulee ilmenemään tässä. Ja meillä on tässä nyt 13-14 tuntion aikaa käsitellä tätä asiaa, ja tässä on aika isot kysymykset, mistä ja mitä ja mistä juuret tulevat, alkoholi, peli ja porno ynnä muut addiktiot, ja milloin ammattiavun tarve tulee esiin ja miten tunnistan. Aika paljon yhteen tuntiin on asiaa kyllä. Mutta nämä slaidit, jotka tässä on, jos te laitatte sähköpostiosoitteen minulle, täytyy ottaa tuossa jossain vaiheessa kynään paperia kiertämään, niin te voitte saada nämä oman sähköpostiosoitteeseen. Ja siinä mielessä mä olisin voinut ottaa näitä kopioita, mutta minulta loppu kotoa kopiopaperit. Joo, ja sitten kaksipuolisena olisin halunnut ottaa nämä, ettei mene niin hirveästi sitä paperia hukkaan. Ja sen takia te tulette saamaan nämä, että tehkää muistiinpanoja ja laittakaa slaidin numero siihen, niin pysytte sillä tavalla mukana. Ja mistä tämä kaikki alkaa? Sukupolven ketjussa. Se alkaa sieltä. Lähes riippuvuuden ilmenemismuodot, vaikutus on käyttäytymismalleissa. Siellä on käsittelemätöntä emotionaalista tuskaa ja perimistä. Eli jos ajatellaan, mikä tämän aiheuttaja tai miten tämä näkyy, niin yksi sukupolvi voi ajatella, että se on päihderiippuvainen. Jos minä puhun omasta suvustani, niin yleensä me muistetaan 3 tai 4 sukupolvia taaksepäin. Paitsi juutalaiset muistavat kyllä koko historian. Olen ollut sellaisen nuoren juutalaisen 12-vuotiaan kanssa tekemissä, joka muistaakseni 26 sukupolvia taaksepäin luetteli oman sukunsa, tunsi näin, isän, sen isän, isän. Meillä se on vähän harvinaisempaa, että sukututkimusta joku tekee, niin sieltä voi löytyä näitä asioita. Mutta jos ensimmäinen sukupolvi on päihderiippuvainen, niin seuraavan sukupolven lapset voivat tehdä päätökset, että meistä ei ainakaan tuollaisia tule. Se päätös voi olla aisti- ja tuntosarvien kautta, ilmapiirin kautta tai sitten ihan päätös. Semmoinen vala, että meistä ei ainakaan tule samanlaisia. Ja sitten seuraava sukupolvi näkee, että vanhemmat on aina vaan töissä, ne ei ole koskaan kotona, ne aina vaan menee ja lapset vaan tulee ja on ja ei ole aikaa heille. Seuraava sukupolvi voi taas ruveta sitä tunteetaan juomaan, tai se voi olla täyspohemia. Sitten etsitään eri tavalla niitä muotoja päästä pois siitä tunnetilasta. No seuraava sukupolvi voi olla sitten, jos on ollut tosi työriippuvainen tai päihderiippuvainen, millä tavalla se näkyykään siinä sukupolvien ketjussa tai siinä edellisessä sukupolvessa, niin voi olla, että sitten kun se tulee usko ja muuta, se tulee erittäin lakihenkinen. On tiukat rajat, että meillä toimitaan näin ja meillä tehdään näin. Ja se on tosi tiukkaa rajaa. Minä tunnistan itse näitä asioita omasta sukupolveni elämästä. Mutta kaikesta päästään vapaaksi. Tämä emotionaalinen tuskan perimä, joka näkyy siellä joko fyysisenä riippuvuutena, eli aineriippuvuutena, ja silloin se on alkoholia, huumeita, nikotiinia ja lääkkeitä väärinkäytettynä. Tai sitten se voi olla toiminnallista riippuvuutta ja silloin se on peli- tai seksiriippuvuutta. Ja sitten voi tämä psyykkinen puoli meistä tunnistella sellaisia asioita, että meille syntyy psykosomaattisia oireita, eli pakko-oireita. Että se menee jo niin syvälle meissä ja me aletaan ottamaan koko meidän psykofyysiseen olemukseemme sen lähes riippuvuuden, koska ne on pakotietä ollut pois siitä. Sosiaalinen riippuvuus, eli alkoholiriippuvuudessa varsinkin, ne kaveriporukat on hirveän tärkeitä. Et kavereiden takia minä en voi jättää ja minä en voi lähteä. Ja se, jos on syvä alkoholiriippuvuus tai huumeriippuvuus tai tämmöinen fyysinen riippuvuus, niin
Ne on ne kaverit. Kaveria ei jätetä. Minä tiedän omasta suustani yhden henkilön, lähellä olevasta henkilöstä, että vaikka joku kassi kädessä, niin silti piti päästä kadulle takaisin sinne. Et se joskus menee niin syvälle, että he tiesi siellä, että kaverilta saa ja kaveri auttaa ja kaveri ymmärtää ja kaveri tuntee minut paremmin kuin nämä tiukat ihmiset, jotka vaan riistää minulta tätä vapautta. Ja kaikille näille riippuvuuksille on tunnusomaista jokin aine, eli se vaikuttaa meidän kemialliseen tasapainoon, ja kun se vaikuttaa meidän kemialliseen tasapainoon, koska riippuvuudet tuottavat adrenaliinia. Siitähän se alkaa, kiihokkeesta. Ja sen jälkeen endorfiini ja aivojen mielihyvä keskukseen. Ja yleensä on näin, että ja just luin yhden tutkimuksen, minä olin ACC-konferenssissa tuolla Tampereella, joka 2 vuoden välein, joka on tarkoitettu ammattilaisille sieluhoitoterapeutille, ja se on kristilliseltä pohjalta, nimenomaan kristilliseltä pohjalta on professorit siellä luennoimassa, ja myöskin psykoterapeutit ja muut, että tämän ACC-konferenssin teemana oli rukouksen muuttava voima. Ja se oli aika järisyttävää, sai sieltä aivan mahtavia asioita. Ja siellä puhuttiin lähinnä just tästä adrenaliinista, miten se vaikuttaa, ja tästä endorfiini, eli meidän mielihyvää keskukseen. Millä tavalla siitä riippuvuudesta voi päästä? Sitten kun se ihminen on päässyt pois siitä riippuvuuden kierteestä, niin hänestä voi tulla hyvä sauno ja hyvä lenkkeilijä tai hyvä uimari, avantouimari. Ja jollain tavalla sitä mielihyvää keskusta otetaan pois siitä, mikä on ollut haitallista. Täytyy olla joku välimuoto, mikä täyttää sen ihmisen, kun hän pääsee kokonaan pois siitä. Ja nämä on sellaisia tukipilareita meille, jotka aikansa saa olla, ja sitten meille löytyy se oikea tasapaino. Tai joku voi tarttua niin uskoon kiinni, että se on ihan niin kuin kaksin käsin siinä. Niin kuin minä itse tiedän sen, että minä olen elämässä, niin minä näin sellaisen unen Jumala näytti mulle, että pullo nostettiin merenpohjasta pois ja se oli täynnä kaikkea ulkopinnaltaan kotiloita ja kaikkea. Ja vaivoin se oli siinä veden pinnalla kellu, mutta kun se oli välillä niin paljon painoa, kun siinä oli kaikenlaisia ylimääräisiä tekijöitä. Ja sitten mä näin, kun pelastusrengas tuli sen pullon ympärille ja se vedettiin sinne kalliolle. Mutta eipä, tai kalliolle viereen, mutta itse piti nousta sinne kalliolle. Minä näin itseni nousevassa sinne kalliolle. Pelastus on meille rengas, pelastus me tarvitaan, mutta meidän täytyy itse työstää niitä. Kaikki ei tule automaattisesti Jumalalta, vaan me lähdemme työstämään niitä asioita ja lähdemme etsimään, että me pääsemme täydelliseen Jumalan lapsen vapauteen. Ja kasvamme Kristuksen tuntemuksessa. Ja kun riippuvuudet tuottavat meidän aivoihin tätä kemiallista muutosta, ja se kemiallinen muutos on sellainen, joka vaikuttaa dopamiinimuodossa. Ja tämä dopamiini on sellainen aineosa, jota yleensä tämä etuotsalohko, kognitiivinen, eli tämmöinen tunteva ja puoli tarvitsee. Ja dopamiinia myöskin syntyy riippuvuuksista. Ja kun tämä riippuvuus tulee meidän tänne etuaivolohkoon ja saa siellä aikaan sen, että ihminen tekee päätöksiä. Sen päätökset ovat niitä huonoja päätöksiä, että se lähteekin sinne, kun aina sitä syytetään ja aina sillä on niin huono olo, niin se sitten ei kestä sitä syytöstä, vaan se lähtee ottamaan jälleen holttia sinne taaksepäin, kenties mistä on tullutkin vähän aikaa. Ja jos mennään näihin läheisriippuvuuden oireisiin ja syy-yhteyksiin ja seurauksiin lapsuudessa, eli tämä syntyy aina voimakkaan, nyt mä puhun suoraan läheisriippuvuudesta, en niinkään muista riippuvuudesta, nyt hetken puhun ihan läheisriippuun, niin on hiukan eri
eri näkökulma näillä asioilla ja vaikutusalueetkin. Kun ihminen elää voimakkaan ilmiön läheisyydessä, eikä kykene käsittelemään tätä ilmiötä persoonallisuudessaan, vaan sopeutuu sen olemassaoloon. Ja se on myöskin sieltä lapsuudesta lähtevää. Eli silloin, jos lapsi sanoo, että Anu, minusta tuntuu, että minä olen hirmu hyvä. Miten sinusta nyt siltä tuntuu? No siksi, kun kaikki tykkää minusta. Eli jos lapsen ulkoisia olosuhteita vaan vahvistetaan, eikä häntä itseään huomata. Ensimmäinen kiintymyssuhde syntyy siitä, kun äiti katsoo lasta, ja kun se on tässä rinnalla. Ja jos tämmöinen masentunut äiti ei pystykään hoitamaan ensimmäisinä kuukautena lasta, vaan lapsi on erillään äidistä, niin lapsi niin kuin imee sitä äidistä olevaa tunnetilaa. Ja syntyy ne tuntosarvet. Ja jos kotona on vaarallista olla, jos kotona isä juo ja heittelee ja on väkivaltainen tai on erityinen tilanne siellä, niin mitä lapset tekee? Ne alkaa aistimaan, niin syntyy tuntotarvet, ilmapiirin tuntosarvet. Onko täällä hyvä olla? Voinko minä olla täällä? Uskallanko minä tulla tänne? Pitääkö minulla olla hiljaa? Saanko minä tulla kavereita? Alkaa syntymään näitä tuntosarvia. Ja nyt aistitaan sitten tämä läheisriippuvuus on tuntosarvien. Eli jos ajatellaan Tommi Helsteinin kirja ja Seppo Jokisen kirja, kun virtahepo olohuoneessa. Me tiedetään se ilmiö, että meillä on kauheita, mutta siitä ei puhuta ulkopuolelle mitään. Eikä sitä tuoda ulkopuolelle. Se on vähän sen niin kuin, että meillä on kaikki hyvin, vaikka ei ole hyvin. Kaikki on aina hyvin, koska se ei näy ulkopuolelle. Se on siellä kodin sisällä. Pitää huolta toisista oman hyvinvoinnin kustannuksella. Sitten kun lähdetään menemään pitemmälle tässä lapsuuden tilanteessa, niin tämä meidän täytyy mennä uudelleen elättää lapsuusaika. Parantuminen on sitä, että me aletaan uudelleen elämään sitä lapsuusaikaa. Meidän täytyy tunnistaa ja meidän täytyy alkaa työstämään ja lähteä irti siitä virtahevosta, eli siitä tunnetilasta, mikä siellä kotona on vallinnut. Koska tällainen henkilö keskittyy muihin ihmisiin, koska taustalla on häiriintynyt kasvuympäristö lapsuudessa. Se huolehtii kyllä hirveästi kaikista muista tällainen ihminen, mutta se ei itseään, ei huolehdi itsestään. Kaikki muut on hirveän tärkeitä, koska siellä takana on, voi olla just tätä työnarkomaniaa tai muuta, että tekemällä, suorittamalla minä saan niitä mitaleita rintaani. En olemalla oleva, vaan suorittamalla. Ei tuntenut saamansa rakkautta ja hyväksyntää vanhemmiltaan. Tunne tyhjä on suuri. Se on kuin pullo, jossa ei ole mitään. Ja kaikki on ulkopuolella, mutta siellä sisällä ei ole mitään. Siellä kenties on viesti, että minä olen lapsi. Minä olen ollut joskus, niin kuin siinä minun pullossani. Oli kyllä pieni paperin palva siellä, että minä olin, mutta minä en saanut tuntea. En saanut tuntea millään tavalla. Lapsuudessa elänyt epävakainen ihmisten kanssa alkoholismia hylkäämistä tai muuta laiminlyöntiä. Eli tähän nimenomaan läheisriippuvuudesta, jos isä on ollut alkoholisti. Minun isäni oli sellainen tuurijuoppo. Hänellä jäi juuttu joskus niin kuin kiinni. Hän ei ollut jatkuvasti humalatilassa, mutta silloin kun hänellä juuttu kiinni, niin meillä oli kuutamokeikkoja. Että se väkivaltaisuus, joka tulee ihmisen kiputilasta, eli siitä hän ei ollut selvittänyt omaa menneisyyttä, hän oli 18-vuotiaana sotalapsena Karjalasta muuttanut tänne Suomeen ja joutui sitten uudelleen reserviin menemään. Kaikki 18-vuotiaat komennettiin takaisin sotaan. Ja hän oli vanhin lapsista ja hänellä oli 4 muuta. Sodan melskeessä kuoli.
kaksoset äiti kuoli ja isä kuoli siellä evakon sirpaleista, kun osui väärään kohtaan. Ajatelkaa 18-vuotias. Mä ymmärrän täysin nyt, mikä kiputila hänellä oli. Ja siihen kiputilaan ei siihen aikaan ollut minkäännäköistä hoitoa näille asioille, vaan alettiin elämään, alettiin tekemään elämää. Mentiin naimisiin, tuli lapset, rakennettiin taloa ja kaikki tämmöinen. Niin mä ymmärrän nyt, kun olen tutkinut sitä, nämä kiputilat tarvitsi välillä tällaista helpoketta. Mutta se ei ole millään tavalla hyväksyttävä asia, vaan se oli seurausta, syyn seurauksellakin. Tämmöinen epävakaisuus, joka minulla itsellänikin oli, minä opin tunnistamaan, minä olin suorittaja, minä olin meidän lapsista vanhin tyttö ja minä tein kaiken. Anneli teki kaiken, Anneli hoiti äidin ja vanhemmat ja lapset ja kaikki. Isä oli Savotassa monta kuukautta, puoli vuotta, niin minä hoidin kaiken. Minä olin lapsiaikuinen. Ja lähes riippuvuudessa tulee tämmöinen ilmiö, lapsiaikuinen, joka huolehtii kaikista ja hoitaa kaiken. Koska tämä epävakaus, joka on tullut siellä, niin vanhemmat ovat oman osuutensa tehneet, mutta he eivät ole voineet sille enempää tehdä. Me emme syytä koskaan vanhempiamme, mutta meidän täytyy oppia ymmärtämään ja anteeksi antamus tulee ymmärtämisestä, että minä ymmärrän niitä syy-yhteyksiä. Tämmöisen fyysinen tai henkisen väkivallan kohteena jossain vaiheessa lapsuutta on pitkäkestoisesti. Minä muistan tilanteita omasta lapsuudesta, kun oli yksi tilanne, kun äiti oli sairaalassa, hän oli jalkansa saanut tosi pahan vamman ja hän joutui sairaalaan ja minä hoidin näitä. Ja sitten tuli näitä isän ryyppykavereita, niin minun veljeni putosi sängystä ja meillä on vain yksi huone. Me oltiin kaikki samassa huoneessa. Me oli tosi pieni, mun kotiini oli. Meitä 7 oli siinä samassa huoneessa asu. Ja kun minä yhtäkkiä tajusin sen, minä heräsin siihen, poika puksahti lattialle, niin minä suutuin niin hirveästi, että minä otin luudan ja ajoin kaikki pihalle ne isän kaverit siitä ja heitin reput perään ja minä sanoin, että tänne ette enää tule, että nyt minä olen täällä kotona. Minussa heräsi jotakin. Ja se oli ihan hyvä herääminen. Koska tämmöinen pois pyrkiminen jossain vaiheessa, koska tämmöisessä lähes riippuvainen on tunne tyhjössä, sillä ei ole tunteita, viha on tuntematon asia. Viha ei saa vihastua. Ei saa vihastua. Ja sitten vielä uskovainen lähes riippuvainen vielä enemmän sanoo, että ei saa vihastua. Koska Raamattukin sanoo, että vihastukaa, mutta älkää syntiä tehkö, se on ihan kauheeta. Mutta tällaisista tilanteista, koska nämä asiat voivat muuttua meidän fyysisessä olemuksessamme, ne voi aiheuttaa myös monenlaisia sairauksia, migreenityyppisiä, ja ne voivat aiheuttaa myös tulehduksia, jos meidän tämä tunnetila meneekin sisäänpäin, eikä meillä ole pakopääsyjä ulospäin. Emme ole käsitelleet niitä. Niin ne menee meidän omaan kehoomme, ja omaa kehoomme alkavat silloin reagoimaan näihin tilanteisiin. Sun ei tarvitse olla kuin jossain tilanteessa yhtäkkiä, kun sä oot tullut tulla hirveä vatsakipu. Ai kauheeta. Tai päänsä. Mitä tää on? Mistä tää tulee? Se muisti on kehollistunut. No sitten, miten tunnistan näitä lähes riippuvaisuuden ilmiöitä? Eli puuttuu täydellinen vuorovaikutus. Hän on aina antamassa. Minä tunnen yhden henkilön, joka on oikein hyvä ystävä minun kanssani. Ja ennen kuin me käsiteltiin niitä asioita, niin hän ei koskaan voi ottaa vapaaehtoisesti vastaan mitä, jos hänelle annetaan. Vaan hän oli, että voi nyt mä jää velkaa. Mitä minä voisin sun hyväksi tehdä? Miten minä nyt voi ottaa tätä vastaan? Miten sinä nyt mulle tätä annat? Hän ei kykene yksinkertaisesti olla antava.
Hän kyllä ottaa kaiken tai on jakamassa sitä, mutta ei. Ei itse ottamassa mitään. Se on tosi vaikeaa. Tämmöinen itsensä hyväksymättömyys, eli ei ole itse kunnioitusta, ei kykene ottamaan muiden kunnioitusta vastaan. Loukkaantuu. Meillä oli näitä, mun mieheni kanssa oli sanonut, mun mies sanoi, että ne oli niitä englannin viikkoja tai mykkäkouluja. Perheessä voi olla tällaisia englannin viikkoja tai mykkäkouluja, eli silloin kun toinen on elänyt tämmöisessä ilmapiirissä, niin se ei voi pukea sitä loukkaantumista sanoiksi, vaan tunnetilaksi. Ja silloin se saattaa olla vaikka viikonkin puhumatta, koska ei ole sanoja sille, on vaan ilmapiiri. Että tässä minä olen ihan nyt niin kuin, ei mitään olisikaan. Toimin kyllä, mutta en reagoi. Koska tällainen henkilö ei tunnista vihansa ja on tosi julma omia virheitään kohtaan, mutta hyväksyy toisten väärinkäytökset. Jos tällainen henkilö on elänyt läheisriippuvaisuudessa, eli avioliitossa, minä puhun näitä esimerkkejä, te ette tunnista, koska ne ei ole tästä kaupungista, ne on muualta tulleita. Jos minä esimerkkejä kerron, niin ne te ette voi yhdistää niitä muuta kuin minun itseni, minä olen itse tässä avoin. Mutta muita esimerkkejä kuin kerron. Tällainen henkilö, joka on todella pitkään ollut tällaisessa suhteessa, että toinen puoliso on juonut. Ja sitten tämä toinen henkilö yrittää olla sitten siinä liitossa, niin se on melkein aina niin. Minäkin tiedän tämän pariskunnan, ne on 3 kertaa eronneet ja ne on 3 kertaa menneet naimisiin. Eli tämä vaimo ei kykene lähtemään pois tästä suhteesta, koska hän on tullut tarvitsevaksi. Ja hän on tullut myöskin tavallaan, että eihän minä voi tätä jättää. Tämä mun mieheni on niin heikko ja minä nyt tässä autan ja teen kaikkeni hänen eteensä. Ja se on tosi vaikea yhtälö. Se on todella vaikea yhtälö. Koska hän sietää ja ymmärtää tuskallista tunnetilaa. Hän aina vaan sietää ja ymmärtää. Uudelleen ja uudelleen sietää ja ymmärtää. Kyllähän minä ymmärrän sinua. Kun toinen tulee sitten juomiskierteen tai tilanteen kautta tulee pois sieltä, niin hän sanoo, kyllä minä ymmärrän. Kun toinen selittää kauheasti, kato kun nyt minulla oli sitä töissä tai siellä oli tätä näin kauheasti. Niin vaimo sanoo, minä ymmärrän sinua. Minä ymmärrän, sulla on tosi vaikeeta olla. Ja taas poksahetaan yhteen ja jatketaan vähän aikaa, kunnes tulee taas tilanne, että on sellainen. Koska tämmöinen negatiivinen ympäristö on hänelle normaalia. Ei ole, se on normaalia elämää. Hän on siellä lapsuudessa elänyt siinä ilmapiirissä, siinä, joka on ollut normaalia siellä. Nyt sitten avioliitossa, jos tulee tällainen tilanne, sekin on aivan normaalia. Ja oikeastaan voi sanoa, että semmoiset tilanteet, jossa joku ihminen muistuttaa siitä, niin sen vierellä on kauhean vaikea olla. Se on vaikea olla semmoisen ihmisen läheisyydessä. Jotenkin tunnetila muistuttaa, mutta ei pysty käsittelemään sitä. Hän kaipaa muiden hyväksyntää pitää yllä masennusta. Eli ei pääse siitä masennuksesta eteenpäin, koska se on hänen lapsensa. Siitä on tullut hänen lapsensa. Hän ruokkii sitä tunnetilaa, koska se on parempi kuin olla erillinen. Erillistyminen tarkoittaa aina sitä, että 2 ihmistä erillistyy. Siellä ei puhuta enää lapsen kielellä sille toiselle, vaan aikuinen puhuu aikuisen kieltä ja käsittelee niitä asioita. Mutta jos toisen tunnetila on siellä lapsuudessa, niin siellä yhtäkkiä alkaa mököttämään tai yhtäkkiä se poistuu paikalta ja aikuinen yrittää sillä ymmärtää, no mikä sille nyt tuli, mitä minä sanoin oikein, mistä tämä oikein johtuu. Tai ei ymmärrä, kun ei puhuta, ei ole sitä kontaktia, puhetta sen aikuisen tavalla, vaan toinen on siellä putoaa sinne lapsuuden tunnetilaan.
Ja hän on yliherkkä ja syyttää itseään jatkuvasti kaikesta. Tässä on valtava luettelo näistä erilaisista tunnetiloista, eli minkälaisia tunnetiloja on. Lähes riippuen voi antaa muille enemmän kuin saa, masentua jäädessään ilman kiitosta tai kehuja, nauraa vaikka tekisi mieli itkeä, olla ankara itseään kohtaan ja syyttää itseään kaikesta. Pitää itseään kiireellisenä uppoutumalla töihin, jotta murheet unohtuisivat. Pyytää normaalia enemmän, eli koko ajan anteeksi, anteeksi, anteeksi. Tarrautua kenen tahansa, jonka uskoo tuovan onnea. Tukahduttaa tuntensa eikä uskalla olla oma itsensä. On tosi jäykkis. Tarkistaa toisen tilannetta, eli soittelee jatkuvasti perään, mitä sulle kuuluu, mitä on, onko kaikki hyvin. Torjua kiitokset ja kehumekset, no ei hän nyt minua tarvitse. Minähän nyt olen vaan teen ja olen tällä. Jatkuva torjumisilmiö. Tuntea syyllisyyttä käytettyä rahaa itseensä ja pidettyä joskus hauskaa. Koska se on turhuutta. Sen on antaa sen miehelle tai sille toiselle. Usein lähes riippuvainen ei osaa asettaa toisille ihmisille rajoja, koska ei ole itsellä rajoja, niin ei sitä voi asettaa toiselle rajoja. Haluaa puhua itsestään. Ei hyväksy itseään sellaisena kuin on. Ei kestä kritiikkiä, koska se itsetunto on niin huono. Ei usko muiden rakastavan häntä. Ei usko sanomallaan olevan väliä, koska ei häntä sillä lapsenakaan kuunneltu. Niin miten sitä nyt aikuisena kukaan kuuntelisi häntä? Kuitenkin hän velkoo jatkuvasti sitä. Ei tiedä mitä toinen tarkoittaa, eikä itse tarkoita mitä sanoo, koska hänellä on ne tuntosarvet, jotka on ilmaisseet. Ei ole totta itsessään eikä itselleen. Ja lähes riippuvaisuuteen voi kuulla myöskin aikaansaamattomuus. Hylätyksi tulemisen pelko, ja no, siinä me mennäänkin eteenpäin näissä. Ja mennään tähän, voi olla vihaa ja katkeruutta, olla spontaani. Mutta sitten näissä oireissa ilmenee myöskin tämä ylivastuullisuus, se on elämäntapa, koska ei ole rajoja. Ei ole ollut siellä, ei kukaan ole sanonut, saatko sinä tulla tai mennä sillä lapsena, vaan hän on ollut. Hän on itse joutunut päättämään, onko täällä hyvä olla vai huono olla. Ja sen takia hänellä on rajat, ei tunnista niitä omia rajojaan. Jos minä en tee sitä, se ei tule tehdyksi kunnolla. Jonkun täytyy se tehdä ja luulenpa, että se joku olen taas minä. Tämä on lähes riippuvaisuuden ihmisen ääni, joka on oppinut olemaan kaikesta vastuussa. Se ei ole vain sitä, että olemme vastuullisia ihmisinä. Tämä ylivastuullisuus nousee koko aika. Minun on tehtävä kaikki. Minä pidän huolen kaikesta. Ja lähes riippuvaisuus kärsivä ihmisen ei ole helppo luopua tästä ylivastuullisuudesta. Ei todellakaan. Oi, jos siihen tulee joku toinen vierelle. Anna minunkin tehdä. No eihän nyt minä. Kyllä minä nämä äkkiä tästä teen. On vaikea ja tuskallista kohdata rajojaan. Ja luopua niistä asenteistaan. Ja on tosi vaikea luottaa vastuullisuuteen ja siihen, että he voivat ollakin avuksi. Mulla on eräs henkilö, ei täältä päin todellakaan, mutta kun hänellä on
hänellä on tämä vaihe päällä ja kun pitäisi hänen ihan käytännöllisyyttä tehdä hänen kotiinsa. Jotain remppaa, vaikka maalta joku seinä tai jotain muuta. Hänellä on hirveän vaikea myöntää se. No kato, kyllähän minä tiedän, että voi että kun mun pitäisi tämä nyt, mutta kun minä olen 10 vuotta ollut tässä. Kyllä minä vielä voin. Kyllä minä vielä katson tuota länttiä tuossa sen. Eihän se nyt merkkaa mitään. Aina vaan siirtää. On vaikea hyväksyä ajatus, että me emme ole jumalia. Ja sitä me ei todellakaan olla. Koska hän on itsensä jumala ylivastuullisesti. Ja sitten tämä arvo. Arvo on siinä, mitä tekee, eikä siinä, mitä on. Arvo tulee aina suorittamisesta. Palkintoja tulee. Ei tilanne ole niin paha. Pärjään kyllä. Asia on ihan kunnossa. Kiitos vaan. En voi sanoa olevani ylirasittunut. Väsyn vain aina silloin tällöin. Jaksaa. Ottavat valtavasti vastuuta, mutta harvoin ajattelevat olevansa erityisen kuormitettuja. Vastuun kantamisen määrä ei aina kerro, että olisimme erityisen kyvykkäitä hoitamaan asioita ja niin vahvoja, että asiat, jotka olisivat muille liikaa, eivät heilauttaisi meidän kestokykyämme. Eivät myönnä olevansa taakoitettuja. Ja mihin tämä johtaa? Tämä johtaa kuorvien kantamisessa eristäytymiseen, vihaan, pelkoon, itseään kohtaan. Tulee hirveän kiltiksi. On niin kuin taittunut näin. Koko aika anteeksi pyytää ja on tosi kiltti. Kiltti persona. Jaksaa tehdä kaiken ja auttaa vielä siinä sivussa vähän muitakin. Ja on kiltin kiltti. Ja ongelman kieltäminen tulee myöskin kysymykseen. Koska tämä kieltäminen on, siitä on uskomattoman vaikea päästä eroon, koska se suojelee meitä hänen tunne-elämässään. Se on suoja sinne tunne-elämään. Siltä kivulta. Pois lähtemisen kivulta, että tästä pitäisi nyt muuttuakin toiseksi. Ja minun pitäisi jättää, lyödä hanskat tiskiin ja jättää kaikki nämä hommat. Eihän minä uskalla jättää. Ja tämä ongelman kieltäminen voi mennä niin pitkälle, että se ei näy heti, koska välttää koko aika. Koko aika välttää. Kieltämisestä luopuminen on kuitenkin toipumisessa välttämätöntä. Se on se ensimmäinen askel, että uskaltaa lyödä ne hanskat tiskiin ja sanoa, nyt minä lähden. Se muutos alkaa siitä. Tai minä jätän tämän. Tai se, jos on perheessä, niin kuin minä itsestäni puhun, että on lähes riippuvainen nainen, niin on jo uskallettava jättää se mies hetkeksi. Selvittämään ne omat soppansa ja omat tekemisensä ja omat asiansa. On vaan uskallettava jättää suoritumaan se. Ja katsoa, mitenkään se selviää niistä. Koska se on se, että lähtee itse tutkimaan itseään, kun toinen ei tee koko aikainen puolestaan kaikkea. Tämä johtaa kontrolliin toisista ja onnettomaan oloon. Nyt tällainen, joka ottaa askeleen, nyt onkin pois se kontrolli ja alkaakin tulla tämä oma onneton tunnetila. Ja mitä sitten siihen tarvitaan toinen tukemaan? Miellyttämisen halu tuntuu turvalliselta ja monien mielestä se tuntuu kristilliseltä vaihtoehdolta. Miellyttää toisiin. Todellisuudessa kilttiys sisältää usein vallin, se on peittona vihalle ja loukkauksen tulemisen tunteelle. Kiltti ei loukkaannu koskaan, koska hän sietää ja sietää. Ei hän saa loukkaantua.
Ja sitten vielä tämä pois oppiminen on elä ja anna toistenkin elää. Se tarkoittaa sitä, että sille tunteelle, joka sanoo, en voi istua tässä ja olla tekemättä mitään, hän tarvitsee minua nyt enemmän kuin koskaan. Kukaan ei ymmärrä häntä niin kuin minä. Olen hänen ainoa toivonsa. Nyt pitää heittää hänen toivonsa pois ja asettaa toivonsa siihen itseen. Omaan parantumiseen, omaan selviytymiseen. Sieltä puuttuu yksi sana hallitsemme, joka johtaa syyttelyyn ja mukautumiseen. Siitä alkaa se hämmennys, mutta tämä hämmennys täytyy ottaa vastaan, koska siitä voi tulla kulmakivi. Ei aina mukaudu, mutta uskaltaa muuttua. Sitten näistä riippuvuuden juurista vähän. Elikkä mä olen piirtänyt tässä tällaisen puun ja te näette täällä, että mitkä on ne oksat. Mutta kaikki nämä juuret ovat tunneperäisiä. Nämä tunneperäiset juuret, jotka syntyy sieltä lapsuudesta, niissä tunnetiloissa, missä on eletty. Siellä on syntynyt hylkäämisen, vihan, pelon, häpeän, itseilon ja valheen juuret. Ja ne voivat olla tosi syviä, riippuen siitä elämäntilanteesta ja siitä kotipiiristä ja siitä koti-ilmastosta, millaiset ne ovat. Mutta näitä tunnistetaan riippuvuuksissa ja lähes riippuvuudessa aina. Ja mitä se tuottaa sitten oksana, jos siellä on tosi syviä asioita, nuo oksat kantavat sitten hedelmää ja nämä hedelmät saattavat sitten olla, ne on niitä näkyviä ilmiöitä. Hedelmät ovat aina näkyviä ilmiöitä. Ja tämä tunneperäisten juurten vapautuminen alkaa siitä, että tunteiden kautta olemme ihmisiä vuorovaikutuksessa toisiin. Täytyy tulla vuorovaikutteiden suhde. Ei ole niin, että toinen sietää ja jaksaa, vaan täytyy uskaltaa ilmaista itseään. Haavoittuessamme tunteet jäävät käsittelemättä ja vetäydymme yksinäisyyteen, joka ilmenee häpeänä, itsensä suruna, vihana ja hylkäämisen tunteena. Terveen häpeän tunnistaa siitä, että ihminen tunnustaa tehneensä väärin, pyytää anteeksi ja jatkaa matkaa. Ja myöskin kokee saaneensa anteeksi. Samalla hän vapautuu syyllisyydestä ja häpeästä. Väärä häpeä ilmenee yrityksenä itse vapauttaa itsensä, pyrkimällä tekemään itsensä hyväksi, ajattelemaan mustavalkoisesti. Ei ole muuta vaihtoehtoa kuin mustavalkoinen, joko tahi. Koska tämmöinen lähes riippuvainen pyrkii aina siihen täydellisyyteen, eikä siedä epäonnistumista. Se täydellisyyden rima on siellä jossain syvällä tuolla sisimmässä ja se niin kuin kannustaa ja puhuu sieltä. Nämä riippuvuuden juuret, jotka tässä on, ne yleensä paljastuvat usein kielteisten tunteiden avulla. Ja näitä on ahdistus. No mitä Raamattu sanoo? Ahdistus saa aikaan mitään. Koettelemuksen kestämistä, koettelemuksen kestäminen, kärsivällisyyttä. Siitä se parantuminen alkaa. Sietää sitä ahdistusta. Kysyä, mistä tämä tulee. Tällainen riippuvuuden maaperä, se voi olla myös fyysinen, hengellinen tai tunteellinen hyväksikäyttö. Ja nämä hedelmät, jotka tässä nyt näkyvät, sinä voit tunnistaa sieltä jotakin. Minä tunnistan omasta elämästäni tämän ylikiltin, perfektionistin ja ylivastuullisen ihmisen. Se oli hyvin pitkälti. Mun äitini oli perfektionisti. Meidän kotona ei ollut tomuhiukkastakaan. Ei ollut yhtään tuommoinen hiukkasta. Hänellä oli, mä muistan lapsuudesta, vaan kun hänellä oli hari aina näin. Hän teki koko aika niin kuin. Ja kaikki piti olla tip-top ja järjestyksessä. Ja ei saanut olla yhtään tuota, no lapsesta hän tulee sitten ylikiltti. Ja muistan, kun mä tästä rimpuilin irti itse.
niin se oli sellainen tilanne, että minä en ottanut vähän aikaan äitiini yhteyttä, koska minä asuin Helsingissä. Musta tuntui, että minulla oli niin kuin lasso, joka aina oli minun ympärillä, ja sitten minut niin kuin vedettiin sinne äidin luokse. Puhelimella, jos en ollut soittanut nyt päivään, tai sitten jos en ollut kirjoittanut kirjettä hänelle viikkoon, niin mitä sulla on tapahtunut? Mä sanoin, että hän aina lassos minut jostain sieltä kaukaa siihen ihan vierelleen. Ja minun piti tehdä päätös, että minä en kerro omista asioistani hänelle, enkä kysele hänenkään asioista. Siitä syntyi valtava tahtojen taistelu. Tuntui, että kuolema tulisi siihen väliin. Mutta kuolemasta tuli elämä. Minä erkanin. Minä erillistyin hänestä. Ja minä aloin elämään omaa elämääni. Ja mä aloin tunnistamaan tunteitani, että millaista on olla vihainen. Hyvänä aika, jos mä vihastun, jos minä vähän korotan ääntä, niin millaista se on? Alkaa tunnistamaan niitä asioita. Ja sitten kun minä tulin uskoon, koska minä pelkäsin, että mä kuolen. Kuolema toi minut uskoon. Ja siitä tuli myöskin sitten, uskonnosta tuli mulle tämmöinen ylireaktio siihen, että minä luin Raamattua, minä pidin kiinni siitä Raamatusta, minä opettelin ulkoa sitä ja mulla oli jatkuvasti Raamatun lauseita kotona laitettu ympäriinsä, aina silloin kun mies oli poissa ja mä opettelin ulkoa. Mutta tiedättekö, ei se mennyt hukkaan. Se tapa ei mennyt hukkaan, mutta siitäkin piti vapautua. Siitä oli tullut joku korvike sille asialle. Siitä oli tullut laki, joka sanoi, että nyt sä oot turvassa. Mutta lain tehtävä on viedä vaan Jumalan syliin ja päästää siellä irti. Ja niin minä opin tuntemaan sen luottavan Jumalan, että mä voin heittäytyä siihen. Eikä mulle tapahdukaan mitään pahaa. Ei kukaan tuu sanomaan, että ootko sinä tehnyt oikein tai väärin. Alkoi syntymään luottamus. Ja tämä on äärettömän tärkeä siinä parantumisessa. Tämä on tämä kierre, joka tässä ongelman kasvun suhteen on. Oikeastaan tämä kokonaisuus, joka tässä on, tämä on toipumisen kehä on tuossa teistä tuolla oikealla puolella. Ja sitten tämä riippuvuuden kierre on tuossa vasemmalla. Ja mitä siinä tapahtuu, kun sä kohtaa kriisin tai ongelman elämässäsi, niin sun täytyy valita. Tämä valitseminen on tiedostamista, että nyt minun täytyy tehdä päätös tästä asiasta. Koska se päätös tuottaa kipua tai tuskaa. Se tuottaa kipua lähteä pois erillistymään siitä, mitä on ollut ja missä on elänyt. Niin se tuottaa väkisinkin kipua. Mutta miten minä siedätän sitä? Nyt puhutaan koirien ja kissojen ja allergisoiden ja astmaatikkojen siedättämishoidosta. Että täytyy vähän siedättää sitä kissan karvaa niin, että ei ole heti henki pois meni astman puolelle. Tässäkin me tarvitaan siedättämishoitoa. Minun täytyy sietää sitä tilannetta, sitä epämukavaa oloa ja tunnustella, miltä tämä tuntuu, mistä tämä oikein tulee. Mikä tämä aiheuttaja on? Onko se minusta lähtöisin? Onko se minun ulkopuolelta lähtöisin? Onko se ihmisten sanoista lähtöisin? Mistä tämä oikein minun tulee? Ja sen jälkeen mä alan työstämään sitä ongelmaa. Mennäänpäs vähän eteenpäin, mä näytän teille yhden tämän. Jeesus kysyy aina, mitä sinä tahdot, että minä sinulle tekisin. On kysymys, kun mä lähden ongelmaa työstämään. Jeesus ei tule automaattisesti ja ota meiltä pois noin vaan jotakin. Vaan minun täytyy alkaa tunnistaa ja tiedostaa, että nyt minulla on, mikä tämä on, mistä tämä tulee, miksi mä tunnen näin.
Ja sitten mä alan tullut kysymään sen ahdingon syytä. Onko tämä minussa itsessäni? Muistuttaako tuo ihminen jotakin jostakin? Onko se tehnyt mulle jotakin? Ja sen jälkeen minä kiinnitän huomiota siihen, että ahaa, se tulee aina tässä tilanteessa päälle. Mä tuossa hylkäämisessä ja häpeässä puhun yhdestä tilanteesta. Että se tulee aina tähän mulle päälle. Että kun joku mulle sanoo, koska riippuvuussuhteessa on myöskin väärä aggressio. Jos sinä niin kun alat mököttämään aina, etkä uskallakaan sanoa ääneen, niin miksi mulle tässä tilanteessa aina tulee tämä mököttämisvaihe? Mistä tämä mököttämisvaihe tulee? Mä kiinnitän huomiota siihen. Ahaa, se sanoo noin. Ai jaa. Olikohan mun lapsuudessakin joku, joka sanoi sulle, että sinusta ei sitten koskaan tule mitään. Sinä et sitten osaa mitään. Onko siinä viesti joku tämmöinen näin? Ja sitten minä tunnistan sen totuuden. Raamatussa sanotaan, että totuus tekee vapaaksi, mutta huomatkaa, se ei tee suoraan vapaaksi. Me ei voida laskea laastaria märän peiton päälle, märkintyneen ihon päälle. Ei voida vaan laittaa laastaria, vaan täytyy katsoa, että ai siellä on tommosia pöpöjä, ahaa. Sitten kaavitaan ne pois ja sen jälkeen Jumala asettaa pysyvän laastarin. Silloin kun minun alettiin näitä asioita hoitamaan, niin kun mä 81 vuonna tulin uskoon, sitten mä menin 82 vuonna opiskelemaan lapsityötä ja menin semmoiseen koulutukseen. Ja kun minä menin sinne Jämsään sinne koulutukseen, niin siellä oli eräs vanha tämmöinen, oli yli 60-vuotias rouva, joka oli siellä töissä, niin sanoi, että no siinä se minun kakkuri on. Ja mä ajattelin, mikä? Niin, että Jumala näytti hänelle ilmestyksen, hänen eteensä tuodaan komea kakku ja siinä on paljon kermaa ja paljon koristeita. Hänen tehtävässä on kuoria kermat ja koristeet pois, mutta kakkuu hän ei saa koskea. 8 vuotta hän oli minun ystäväni siinä rinnallani. Ja kuori pois sitä kermaa ja kakkua. Kuori sitä pois. Koska minä olin 28 vuotta elänyt elämässäni täysillä, ihan täysillä. Niin minä tarvitsin tällaista kuorinta, mutta oli ihmeellistä, että Jumala puhui hänelle. Ei se tarkoittanut, että se olisi pelkkää sitä kuorimista. Minä tein lapsityötä ja minä olin seurakunnassa ja tein kaikkia tehtäviä, mutta siinä samalla. Ei se tarkoita meillä sitä, että me eristäydytään paranemaan. Ei missään tapauksessa. Kivi, kive ja hio ja ihminen toistensa hio sanon sana. Ja seurakunta paikkana, yhteisönä on se, joka hioo sinua. Jos sinä haluat pois seurakunnasta, mieti, mikä sen aiheuttaa. Onko se kodin ilmapiiri, joka muistuttaa jollain tavalla, taas ei mua hyväksytä. Pyri siihen seurakuntayhtiöön, ota selvää asioista. Mutta älä juokse paikasta toiseen, seurakunnasta toiseen ja etsi uutta paikkaa, kun täällä on niin huono ollut. Taas uutta paikkaa. Ne on kaikki tästä lähes riippuvuudesta, siitä niistä tunnetiloista johtuvia asioita. Sen jälkeen minä omistan uuden tilan ja minä uskallan ottaa. Minä olen täysin tietoinen, että mun kasvu ja toipuminen on siinä, että minä tuon aarteita, Jumala tuo aarteita pimeän peitosta ja olen helpottunut. Me ei peitetä niitä asioita, vaan me liitytään itseemme ja liitytään Jumalaan samalla. Meillä alkaa tämmöinen liittyminen yhteyteen toinen toisiimme ja tunnemme toinen toisimme. Ja alamme myös tekemään asioita ja alamme olemaan olevia. Mutta sitten jos me lähdetään tälle toiselle reitille, eli tuossa valinta ja tässä ja nyt tulee tämä torjunta- ja kieltämisvaihe, me ei uskalletakaan ottaa sitä kipua ja hyväksyä sitä kipua osaan elämäämme, niin silloin me lähdetään jälleen kierroksi. Tulee sakkokierros siellä. Näitä sakkokierroksia voi olla, koska siellä näitä lohdukkeita ja pakokeinoja etsitään. Lohdukkeita ja pakokeinoja on monenlaisia, mutta se tuo vain hetkellisen hyvän olon. Sitten taas jymähtää se syyllisyys päälle, että
koska syyllisyyden alla on häpeä, käsittelemätön viha, käsittelemätön pelko. Niin sitten vaan ollaan siinä. Ja sitten tulee tämä tunne, että enpä puhu, älä tunne, älä tuota. Älä luota kehenkään. Olet itsesi Herra. Sen jälkeen ongelma suhteessa itseen, toisiin ja Jumalaan. Sitten rupeaa tämä työstäminen. Sitten seuraa eristäytyminen ja yksinäisyys. En uskalla tulla toisten ihmisten joukkoon, en uskalla tulla kenties seurakuntaan tai uskalla mennä siihen piiriin tai en uskalla mennä siihen. Mun elämässäni minun ystävät sanoivat, että sinä olet aika ihmeellinen rukoilija, kun mä rukoilin aina, että Herra kurita minua, mutta kurita kohtuudella, sillä minä olen lihaa sun edessäsi ja tolkua. Mutta tiedättekö, se auttoi siinä, että tunnetilaa tätä sietämistä. Ei lähtenyt niin kuin jojona pomppimaan muualle, vaan alkoi sietämään, että mitä tämä on. Ja se on tosi tärkeää. Emme lähde muutoksen tielle ennen kuin muuttumattomuuden, eli paikoilleen jämähtänyt ahdistus tulee suuremmaksi kuin muutoksen pelko. Tämä on se lopullinen asia, joka lähtee sitten viemään eteenpäin. Et uskalletaan ilmaista tuska ja tunteet Jumalalle, itselle ja toisille ihmisille. Se on sitä vuorovaikutteista jakamista. Ja sitä täytyy tapahtua. Tässä tämä on. Prosessi uhrin asemasta toipumiseen. Se tarkoittaa tämä kieltäminen, se on fyysisen ja emotionaalisen oireiden muodossa. Ja siellä on totuus ja armo. Armoa armon päälle sanoo Jumala. Ja totuus on se, kun me tunnistetaan. Se pitaalinen, joka siellä tien poskessa huusi, että Jeesus, Daavidin poika, armahda minua. Ja kun se huusi siellä, Jeesus, Daavidin poika, armahda minua. Mitä opetuslapset tuli? Ja sanoi, että äläpäs huutele. Ne tuli työntämään häntä pois, kun he olisivat pitänyt kaapata Jumalan luokse. Mulla on joskus on semmoinen tunne, että kun tuolla ulkopuolella olevia ihmisiä, niin yhdessä vaiheessa mä olin semmoisessa seurakunnassa, että ei päästetty niitä sisään. Sanottiin, että sun pitäisi selvitä ensin, tai sun pitäisi vähän nyt olla rauhallisempi tai käyttäytyä toisella tavalla. Minulla aina tuli tunne, että kerta kaikkiaan nämä muut pitäisi laittaa pois täältä ja ottaa tämä ihminen tähän näin. Koska se on se mahdollisuus sille ihmiselle. Me ollaan kuultu jo ihan tarpeeksi. Meidän pitää kohdata ulkopuolella olevat ihmiset, jotka haluavat näitä asioita. Ja nähdä ne mahdollisuudet heissä. Tällainen uhri on melkein aivokuollut. Sen energia on mennyt kaikki tähän väärin kohteluun ja väärin ymmärtämiseen. Eli se on syynyt emotionaalisesti kaikki nämä oireet. Mutta seuraava vaihe tulee. Tämä epäuskon vaihe. Uhri ei tiedä, mikä on oikeinpäin ja mikä väärinpäin. Olet juuri saanut kuulla väärin kohtelusta ja järkyttynyt. Ymmärtäisesi, että suhteesi saattaa olla vahingollinen. Tarvitset hyväksyntää ja tukea, alat juuri nyt luottaa omiin aisteihin. Ja tästä alkaa toipuminen. Alkaa luottamaan siihen, että hetkinen, että tämä tunne on mulle ihan oikein. Minä saan sanoa tuolle ihmiselle, että mua ei kohdella noin. Ja minä en jaksa tehdä kaikkea. Siitä alkaa se erillistyminen. Tai sitten siellä on seuraava vaihe, älä tee mitään. Nämä on tämmöisen prosessin vaiheet, joka alkaa tunnistamaan, että itseinto kääntyy rakkaudeksi tai häpeä kääntyy hyväksynnäksi tai pelko kääntyy rohkeudeksi tai viha tulee rakkauden, tunnistetaankin sen vihan takaa. Hylkääminen muuttuu hyväksynnäksi ja valhe on muuttunut totuudeksi. Nämä tunneperäiset juuret alkavat löytämään Jumalan juuria, Jumalan armoa, Jumalan sanassa olevaa todellista totuutta. Ei vain sanottuna, vaan ihan tunteisiin asti tullutta. Koska tämmöinen vaihe tulee, me aletaan maistelemaan, miltä se tuntuu. Kun tämä tunne ei ole samanlainen kuin ennen. Miltä se tuntuu?
Minun pitää maistella, uskaltaa maistella ja myöntää se itselleni. Minun täytyy tulla tietoisemmaksi omista tunteista ja tapahtumista kuin siitä, mikä on ollut muilla. Mistä tämä loukkaus tuli? Mistä tämä loukkauksen tunne tulee minulle, että nyt minua loukattiin? Mistä tämä kumpuaa? Tai sitten tämä vihan vaihe. Tämä on kaikkein vaikein vaihe. Työstää vihaa. Puolustelu, syyttävä, syyllistely, taistelu, oikeus olla vihainen. Mulla on oikeus olla vihainen. Minä voin sanoa toiselle, että mua ei kohdella näin. Se on oikeastaan järkytys. Minä kerron, miten minun vihani ilmeni. Minä olin bibliodraamakurssilla ja bibliodraamakurssi tarkoittaa sitä, että me yhtä raamatun kohtaa yksi viikonloppu käydään läpi. Ja siellä käytiin opetuslapset myrskyssä ja Jeesus oli yksi rukoilemassa vuorella. Ja sitten meitä oli, minä olin nuorin ja kaikki oli tämmöisiä 70-vuotiaita mummoja. Ja me oltiin ringissä, meitä oli 10 ihmistä siinä ringissä oltiin. Ja sitten yksi mummo, se oli saanut justiin tämmöisen uuden korvanapin, jolla hän opetteli kuulemaan. Ja sitten kun jokainen vuorolla me jaettiin sitä, että missä kohtaa minä nyt olin, uskalsinko olla myrskyssä vai meninkö minä veneeseen vai olinko minä vuorella vai niitä kaikenlaisia tunnetiloja käytiin läpi. Niin siinä oli se mummo, kun minä jaan sitä omaa osuuttani. Niin se mummo sanoi, sinä vääntää sitä kormanappia, jos rupesi vinkua kauhean, että no minä en osaa tätä, minä en kuule mitään. Ja sitten hän oikein suureen äänään, kun minä olin puhumassa. Muiden kohdallaan ei sanonut mitään, mutta kun minä olin puhumassa ja minä puhuin normaalilla hiljaisella äänellä siinä, niin se sanoi, että minä lähden pois tästä näin, tästä ei tule mitään, että minä en kuule yhtään mitään, että puhutte niin hiljaa, nämä uudet laitteetkin on tämmöisiä näin. Ja tiedätkö, ensimmäisen kerran mä tunsin, että minulta oikein syvältä jostakin olisi tullut sana, että voihan perkele. Mutta en mä sitä ääneen sano, mutta se tunne, kun se lähti täältä tulemaan. Koska he uskovat, ne ääneen saa sanoa sellaista. Se on kauheeta. Mutta mä muistan vieläkin sen tunteen, kun se tuli täältä, kun Raamattu puhui munaskuita myöten. Tiedätkö, meillä on 3 aivot, samaan verran meillä on synapseja on. Löytyy meidän aivoista, sydämestä ja vatsasta. Ja sen takia Raamattu puhuu siellä, Daavid puhuu, että munaskuita myöten, eli syvältä täältä näin. Silloin kun meillä pelko menee tänne meidän omaan vatsaamme, ja se on kiristävänä tunteena, tai sitten sinä huomaat sen, kun menet johonkin tilanteeseen, niin se on aina vatsa kipeä, tai jollakin on aina migreeni, tai jollakin sydämen tykyttä, tyk. Ne menee meidän ruumiiseen kaikki nämä tilat. Ja kun mä tähän vihatilanteeseen pääsin, niin tiedättekö, se oli vau, se oli iso vau, mä tunnistin sen. Tällainen on vihan tunne. Tällaista on tuntea vihaa ja sanoa rajat asioille. Ja sen jälkeen minä opin työstämään, että minä en työntänyt sitä sisääni, vaan minä käsittelin. Ja tämä kristuskeskeinen toipuminen, tämmöinen kirja on olemassa kuin 12 askelta kristuskeskeiseen toipumiseen. Ja mä sanon, että tämä on hyvä. Jos et ole käynyt tätä läpi, niin hakeutukaa tähän kristuskeskeiseen toipumiseen. Mä oon käynyt 8 kertaa tämän läpi. Ja ollut vetäjänä itse myöskin. Tosi paljon. Koska ryhmä puhuu niin paljon toisistaan. Tässä käydään Jumalan askeleita läpi toipumiseen. Miten Jumala vapauttaa. Nyt minä olen ylittäen kohta aikaani tässä jo. Katselen kelloa samalla. Mä tiesin, että nämä aiheet on niin laajoja. Että miten tässä minulle käy. Mutta minä luen muutaman esimerkin näistä askeleista. Ensimmäinen askel on: myönsimme voimattomuuden Jumalasta erossa elämisen seurauksena nähden, että elämämme olisi muodostunut sellaiseksi, että me omin voimme kyenneet selviytymään. Ja siinä on johtotähtenä Raamatun kohta. Tiedäthän, ettei minussa nimittäin minun
Turmeltuneessa luonnossani ole mitään hyvää. Tahtoisin kyllä tehdä oikein, mutta en pysty siihen. Ja näin Jumalan sanan kautta käydään 12 askelta läpi. Elikkä ensin myönnämme, toinen askel opimme uskomaan, että joku itseämpi suurempi voima voisi palauttaa terveyden. Kolmas askel, että päätimme luovuttaa tahtomme ja elämämme Jumalan huomaan. Ja näissä on aina Raamatun kohta, joka on niin kuin kallio siellä, jonka kautta lähdetään käsittelemään näitä asioita. Ja niin edelleen, niin edelleen. Mä jätän tämän kirjan, niin saatte katsoa. Minä olen ollut monilla luennoilla, kun tämä Ron Ross on luennoit aikoinaan tuolla Lahdessa, ja minä aina kaikilla kävin hänen oma elämässään. Hän oli pastori, joka alkoholisoitu, ja sitten siitä on tehnyt tämän 12 askelta hengelliseen toipumiseen myöskin. Tämä on sama askel, että on AA:ssa, mutta niissä ei ole sitä Jumala otettu huomioon. Tässä on Jumala otettu huomioon ja Jumalan mahdollisuus. Ja John Eagle on se toinen, joka on tehnyt. Milloin tarvitaan ammattiapua? Silloin kun itse et kykene ohjaamaan tai ottamaan niitä asioita vastaan. Sun ei tarvitse kaikkea tietää. Me ei olla kaikki tietäviä koskaan. Sen takia me voidaan ohjata ihmisiä eteenpäin. Tässä on näitä apuja. Mulla on tuossa kokonainen iso kansio. Minä olen kerännyt niitä erilaisia ammattiavun lähteitä, johon voidaan mennä. Mutta suosittelen meille Sininauhaliittoa. Sininauhaliitolla on myöskin lähes riippuvuudesta toipumiseen, ja siellä on kaikista masennuksesta toipumiseen, pelosta toipumiseen, vihasta toipumiseen. Ne on 6 askeleen kerta, joka käydään lävitse Jumalan sanan kanssa. Ja Jumalan sana on elävä ja voimallinen.